Finlandia Marathon 2022 toimitsijan roolissa tällä kertaa. Eilen juoksin valonkympiä, keskeytin sen, ei ole se kantapää vielä oikein kunnossa. Nyt sitten on maratonareita tuolta tulossa. Jaakko Piisanen on kovin juoksija, niin Emilä Aleksi tuossa sille pyöräilee. Hyvä, hyvä! Eka kiekka, hyvä, hyvä! Hyvin menee, 37 suunnille mennyt aikaa tähän 10.5. Piisasen Jaakko juoksee elämänsä ensimmäistä maratonia. 37 mennyt jo. Katsotaan 3.40 varmaan kiilusoja, vähän kovempaa. Tuot pääsee maaliin ja saa pidettyä hyvän kisa. Harri Parkkonen on kakkonen ainakin tulosten perusteella. Oli reilu minuutti jo jäänyt tuossa viiden kisan kohdalla, että kuitenkin. Mutta tämmönen tunnelma täällä maratonilla ja kuvaillaan lisää vielä tuossa kohta. Riis, hyvä Laura, hyvä, hyvä. Näin tulee Laura Manninen, keskiurheilijan 58 kantaa. Ja hänen kanssaan siinä vetää Harri Parkkonen, Rauhalahti Roadrunners. Ja sitten Pekka Mertala, arjen sankari, siinä myöskin. Länteni ja maratonin voittaja Harri Parkkonen tuossa. Siinä niin tulee pyöräilijä ja ei vielä näy. Lähtyvät kaverinkin tuossa, sekin on ihan hyvä, mutta voittaja Harri Parkkonen numero 337 tulee aivan hetken kuluttua maaliin. Sieltä niin oranssi paitainen Harri Parkkonen Sampan yleisön merkit edessä voittaa Finlandia maratonin. Harri Parkkonen, Rauhalahti Roadrunners on tämän päivän kuningas. Vielä oli Harri Parkkonen. Seuraava on Laura Mattila. Ja virallinen voittoaika Parkkoselle on 2.44.51. Onneksi olkoon Harrille. Ja nyt odotetaan sitten 2.55.51. Mertala vanha ennen. Nyt mennään 8 minuuttia alle. Mertala on tänään ollut täällä Jyväskylässä. Ja sitten Laurumallinen, 45 sarjan juoksija, maailmanmestari Tampereen kisoissa, tulee siinä viimeiset 10 metriä. On mallisella matkoaikana hienosti 2.47.43. Puolimaratonin juokset on lähdössä. Näköjään Jokisen Janne on siellä. Ikosen Onni on ainakin etukäteen tuttu ja ketä suunnilleen tiedä. Voi tulla ketä hurjaa. Hyvänsä tuossa sillä tässä vajaa minuutti lähtöaikaa. Tuli kavereita täällä. Joo. Kohta lähtee. 5, 4, 3, 2, 1. Näin liikkeelle. Finlandia maratonta on viimeinen skandinaalikaus tänä vuonna. Puoli maratona. Nauttikaa urheilun riemuista. Ja sitten maaliin tulossa siinä ensin on Domars. Ja ne vedään sä Erkki Rintalaa Domarsin aikataan. Miten paljonko lähti? 1000. En tiedä, katsotaan. Mahtava joukko, puolikkaan lähtiöitä on liikkeellä. Ja puolikkaan juoksijat käsi ylös, joka aikoo nauttia tänään tässä hienossa kelissä. Ja uimamäärähän täällä on meille ja tänään osallistujia.
urheiluseuraa ytimessä ollaan taas, kun lähdetään purkamaan näitä. Lähteekö se vetämällä? Vetämällä auki totta. Kuitenkin purku hommiin. Nyt sitten tota kisat rupeaa olla kohta sillä mallilla, että saadaan purkaa reitti. Täällä että nauhat kasaan ja varmaan tänne jonnekin. Mestari Esa Kailherri tietää, kuinka pukitkin puretaan oikeaoppisesti. Teemu puretaan kurissa. Niin. Esalla muutaman vuoden kokemus näistä hommista. Vuodesta 2005. 2005 vuodesta, niin. Tää itse jotakin silmänlumia koittaa tehdä. Sitten sinne vielä kyytiin. Jatketaan seuraavalle pisteelle. Täältä autosta löytyy muun muassa kartta. Tänne on merkattu, minne on jätetty mitäkin tavaraa. Eli lähinnä varmaan noita kaiteita, pukkeja, sen tyyppisiä. Sitä nauhaa on myös vedetty ohjastamaan sitten juoksijoita. Reitin varrella on kyllä toimitsijoita aika paljon. En tiedä, olisiko 50-100 yhteensä. Mutta tämmönenkin yksi Finlandia-maraton kyllä aika paljon tätä vapaaehtoisia vaatii. Ja tärkeitä työtä, joka ne vapaaehtoinen tekee. Kohtuu pitkiä päiviä, kun tänään on ollut puolimaratoja maratoja. Eilin oli sitten se koululaisten kisa ja sen lisäksi vielä tää kymppi ja maraton viesti, että siinä on monenlaista tapahtumaa tälle Finlandia maraton viikonlopulle. Haetaan hommia, haetaan tuota reitin varrelta näitä merkkejä ja kylttejä. Ollaan kotinurkilla täällä Halssilassa tällä hetkellä. Täällä on tämmönen varojuoksijoita. Tää aamulla 7 aikaa laitettu kiinni ennen kello 12, kun maratonarit lähti. Ja sitten joo, mä alkoin laittaa tuon, josta menisi tuo liina tonne. Eikö se mene? No. Kuitenkin 7 aikaa pojat on tullut tänne hommiin. Itse tulin vähän myöhemmin toki. Nukuin pidempään, kun oli illalla kisa ja Raimoner lupasi tulla paikkaamaan mua aamuvuoroon. Kas kyyti. Toimitsijahommissa ollaan keskisuomalaisen paikkeilla. Menen tässä auton kyytiin. Täällä on 1, 2, 3, 4 autoa töissä. Edellä menee vielä kävelijä. Varmaan maratonin tai puolimaratonin osallistujen. Kaksi kappaletta. Kaksi, niin me ei oikein voida ohitella niitä. Niin tässä nyt sitten körrötellään. Katsellaan Jyväsjärven maisemia. Ja tuo aurinkokin tuosta. Todetaan, että 66 numeroinen. Kun ralli-remän auto meni siinä. Joo, siinä meni semmonen, en tiedä missä päin rallit on tänä päivänä ollut. Tulee melkein joka viikonloppu kesäaikaa. Joo. Jonkinlaisia. Lähestytään kuitenkin lutakkoa, mistä toi maratonin startti on. Vajaa kilometri enää, nyt on reitti putsattu. Merkeistä ja nauhoista. Hyvin juostava reitti, eikö niin? Tää on kyllä joo, tää on tasasta ja nopeeta. Vähän tuulelle riskialtista tämä kohta. Kello on varttia vaille 7 ja lutakon aukio näyttää tällä hetkellä täältä. Onko täällä ollut joku tapahtuma tänään? Ollut jotakin. Joo, en mä vaan tiedä. Puretaan nyt kuitenkin pois.
Sulla on tämmöistä tavaraa. No, tää on rakennettukin, että tää turka. Aa, ne, totta kai, niin. Rakennetaan turka. 50 vissiin reitin varrella on toimitsija, reilu 150 toimitsijaa yhteensä Finlandia-maratonilla. Kainarveissa on mukaan ollut tässä tapahtumassa. Oliko jopa lähelle 200 toimitsijaa? Kyllä, niin aika lailla. Joo, niin just. Juoksia määristen tarkkaan tiedä, parin tonnin paikkeilla. Yli 6000 kaiken kaikki osallistuu. Niin joo, niin jo, nämä koululaiset oli tosiaan nyt sitten se spesiaali tänä vuonna. Kerätään muutamat roskat ja ilmeisesti lähdetään viemään vielä noita pukkeja ja muita sitten tuota varastoon. Tuota, vähän erinäköistä kuin tuntia kahta aikaisemmin tää Lutakon auki. Videot valmistuu taas sitten aikanaan ja tämmönen toimitsija homma video tällä kertaa täältä Lutakon aukiota valmistunut. Haastan sutkin toimitsijaksi ensi vuonna, jos katsot tätä videota. Viikoon tai ihan minkä vaan seuran kisoihin. Toimitsijoiden panos on tärkeää, että urheilijat vois urheilla. Moro!